Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaiskohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään. Ferkkulainat pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun sulla ois täällä tosi, en mä tiedä, onks sulla varaa tankata tota. Mitä se teimolla maksaa nykyään?